Aloitetaan, ystävät rakkaat, helpoilla kysymyksillä. Ja nämä ovat niin helppoja, että oikeasta vastauksesta tulee 0 pistettä. Okay. Eli ei siis pistettä ollenkaan. Väärästä vastauksesta sen sijaan. No. Kyllä, aivan oikein. 1 miinuspiste. Ja teidän kädessänne on aktiivisuusranneke, joka myöskin sitten muistuttaa siitä, että vastaus on ollut väärä. Eero Ritala näyttää mallia. Anna tulla. Koska sä oot Suomen, ei kun sä et ollut Suomessa, sä oot aina joka ei Suomesta. Ei, mä vaan Jussi ja Venla voittaa, mutta ei nyt ole mitään. Eero Ritala. Kolme. Niin, meillä on 3. Venla, valkohan mulla. Taas muutama on. Eero Ritala, minkä juoksumatkan Suomen mestaruuden Mona Lisa Pursiainen voitti 4 kertaa vuosina 74-77? Minkä juoksumatkan? Se 10 000 metrin jäästä juoksu. Ei auttanut. Okei, joo! Lopeta. Ei auttanut Venlat eikä Jussit. Oi, oi. 100 metriä. Ai, se on se pika. Ei ole se mitään hajua. Joo. Onko köpi tuttu nimi Tapio Rautavaara? On. Noniin. On lauleskellut ja kaikkea. Justiinsa näin, mutta hän on myöskin urheilu. Missä heittolajissa kyseinen henkilö oli Suomen mestari? Keihään heitto. Kyllä, keihäheitto oikein. Se on oikein. Ville, minkä lajin Suomen mestaruuteen Olli-Pekka Karjalainen, eli O.P. Karjalainen, karjahteli 15 kertaa peräkkäin? Moukari. Se on moukariheitto, kyllä. Kyllä. Kukas teki kappaleen Mummoni ja moukarin heitto? Mummoni ja moukari? En minä tiedä. No se, joka tekee... Ihan lauren, aika hyvä. Eikö se ole se, joka tekee aina tämmösiä kappaleita? Mikko Alatalo teki. No. Joo. No mutta... Oksenpaha. Se oli pitkä. Niin se oli jotenkin... Ja nyt sanotaan, että pitäisi säästää sähköä. Nimenomaan. Niin kuin... Sit... Melkein meensä Suomen epäin. Niin, todella. Mut samalla myös Suomen kallein TV-ohjelma menee. Täällä menee... Pörssisähkö. Ei, meillä on paneelit tuolla. Me ollaan vihreitä. Joo. Eero Ritala, joo. Kuka voitti 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä miesten pituushypyssä 7 SM-kultaa? Tommi Evilä. Tommi Evilä. Näin. Oiko, siellä oli Köpsykkä. Kuinkas monta pituushypyn SM-kultaa kyseisellä Evilällä on yhteensä? 4. Eikös tässä ollut jo 7? Niin. 9. 9 olisi ollut oikein. Joo, ei mahan mintä. Mennään Villeen, eikös niin? Ville, joo. Kuka voitti 10 000? Nyt joudut ottaa kysymyksen uudestaan. Mulla meni... Yrittää häiritä selkeästi. Tämä oli ihan selkeä. Joo. Kuka voitti 10 000 metrin juoksun SM-kultaa vuosina 2001, 2004, 2006 ja 3? Paavo Nurmi. Paavo Nurmi. Yes. No ei ole muuta mahdollisuuksia. Kuuletteko te joku noita kysymyksiä? Mä ollaan kuullut aina, kun mä mietin vaan tota saakelin ydinjätettä tässä mun kädessä. Onko Seppo Räty voittanut keihänheiton SM-kultaa? Ei. Ei se ollut komba. Kyllä se on voittanut. Seppo Räty. Eero, Seppo Rätyyn liittyen, niin. Montakos SM-kultaa Seppo Rätyllä on? Herra jumala, mistä sen voi tietää? 4. 8 olisi ollut oikein. No niin, mutta mä sanoin sen tuplaa. Keija. Seija. Köppi. No. Köppi. Älä jumala auta. Ei, kun mä en vaan osaa lausua. Kuuntele. No niin. Mikä laji moninkertaisia Suomen mestareita ovat Jarmo Jokinen, Pasi Valasti ja Benedek Öla? Estä tennis! Eikö tämä? Pingis! Ehti vissiin aika menee. Joo, pöytätennis olisi kyllä ollut oikein. No sehän oli. Sehän tuli. Niin, mutta aika. Tennis, mutta sit vaan puuttui se pöytä juttu. Ja mä näytin pöytä. Niin silloin se on eri laji silloin. Villelle vielä. Jaha. Minkä lajin Suomen mestari Senja Mäkitörmä oli vuosina 2018-2021? Seinäkiipeily. En olisi itsekään tiennyt. Kuulantyöntö. Joo, ei ole Senja. Ai! Se oli sun yksi vasta. Niin. Se oli siinä. Helpot oli siinä. Pitää yksi vielä. Eikä, mä oon saanut. Järjestyksessä ollaan menty. Niin kyllä kaikille pitää antaa mahdollisuus ottaa saada. Niin kuin 3. Viki. Pingis. Mikä oli
Mikä oli Veikko Johannes Hakuveikko Hakulisen päälaji? Veikko Johannes Hakuveikko Hakulinen. Hiihto! Kyllä, joo, hiihto. Kyllä. Ole hyvä. Kyllä. Siitä sait senkin. Mitä kiusasit, kun mä halusin sulla hyvää, että sä sait oikeen vastauksen, kun sä vastasit kaksi väärää. No niin, kato, kun me luultiin, että tässä oli joku sun tämmönen. Miksi te luulet sellaista? No harmi, nyt se meni ihan turhaan sulle. Niin, se meni nyt sitten. Tää lohduttaa. Te johdatte tällä hetkellä Villen kanssa -3, -4.